Mua usein kun harmimia on Etelä-Suomessa, ne harmimia Espoon mummia ja lapsuuskaveri esimerkiksi Anssia, Emmaa ja Ottoa. Ottoa en ole nähnyt pitkään aikaa, mutta Mikaela olen nähnyt, en ole nähnyt ikinä, tai siis niin, pitkään aikaa Anssia ja Ottoa. Niitä olisi kyllä kiva nähdä, että lapsuuskaverit ja sillä tavalla, että ainoastaan mikä on nähnyt mun lapsuuskaveri on tuo Mikaela. Se asuu nykyään Vantaalla ja asuu omassa, niin kuin, omassa talossa. Tämmöistä.